At the center of our love I stand, and from that center I the soul will outward move. From that center I the one who serves will work. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and throughout the world. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and Very good Sunday morning from Finland. Oikein hyvää sunnuntai-aamua kaikille. And welcome into our meditation work in Ask Project. Toivotamme teidät tervetulleeksi tähän mietiskelytyöhön tässä Ask-projektissamme. Today we are concentrating upon, I think, one of the means how to work on physical plane. Tänä päivänä keskittäydymme tapaan, millä lailla työskennellä fyysisellä tasolla. In a normal situation in humanity, we don't, I think, ever think what it means to have money. Luulen, että tavallisella fyysisellä tasolla emme koskaan ajattele sitä, että mikä on rahan tarkoitus. How to evoke money, can it be evoked, kuinka kutsua rahaa tai voiko sitä ylipäätänsä kutsua. Is it something that one can have or could have access, how it is manifested in one's life. Onko ihmisellä minkäännäköistä otetta siihen, että mitenkä rahamäärä manifestoituu ihmisen elämässä. But the more we study about money in esoteric way, the more we understand that it is very much what it is in our head, in symbolic way of speaking. Mutta kun opiskelemme esoteerisesti rahaa, niin huomaamme, että se on paljoltikin sitä, mitä on meidän oman itsemme korvien väliset, jos tällä lailla symbolisesti puhutaan. Esoterically understanding
is that we can have access and money is only energy. Esoteerisesti ajatellen meillä on rahaan oleva yhteys ja raha on itsessään pelkästään energiaa. And when we start to think about what is energy, where it is coming from, where it is going to, what is meant with this energy, kun ajattelemme energiaa, voimme ajatella mistä se tulee, mihin se on menossa, mikä on energian tarkoitus. We can relate everything to prana, which is shining out or flowing, pouring out from the sun. Voimme aina ajatella pranaa, joka säteilee tai vuodattuu auringosta. And in that sense it is that aspect of God, how God is sustaining the physical world. Ja siinä mielessä se liittyy Jumalaan, millä lailla Jumala ylläpitää ulkoista maailmaa. Today is the day of Pentecost. Tänä päivänä on helluntaipäivä, when the fiery energies were descending upon the disciples. Ja tänä päivänä vietämme juhlaa ja muistelemme hetkiä, jolloin nämä tuliset energiat laskeutuivat oppilaisiin. In one sense we can think that this fire, which is related to Holy Spirit, it is about that pranic energy which is given from God. Eräällä tapaa me voimme ajatella, että tuo tulinen energia, Pyhän Hengen energia, on se pranaan liittyvä energia, joka virtaa auringosta. It was a totally different quality in disciples. In one sense we know that disciples were learning all the time how to use the solar fire. Me tiedämme, että kun ajattelemme oppilaita, Kristuksen oppilaita, he opettelivat koko ajan ymmärtämään enemmän ja enemmän aurinkotulta. And very much when we talk about prana, we have to think about the heart of the sun. Kun ajattelemme pranaa, meidän tulee ajatella auringon sydäntä. And in that sense the solar fire ja sen tähden aurinkotulta. That type of fire is when we think about the fire by friction, it is the next step towards divinity. Kun ajattelemme tuon tyyppistä tulta, aurinkotulta, niin se on seuraava askel kohti jumaluutta, kitkatuleesta, kun lähdemme katsomaan asioita. And this solar fire is like, from our perspective, the states of energies that can be molded to different means on physical plane. Ja tuo aurinkotuoli on ikään kuin siinä tilassa olevaa energiaa, jota voidaan muokata käyttötarpeisiin tällä fyysisellä tasolla. So what is in our minds, how we are thinking about our lives? Is our mind staying on the point of abundance? Se, missä meidän mielemme on, onko mielemme keskittäytynyt pisteeseen, jossa on runsaus? Or do we counterforce our own wishes, vai käymmekö vastaan omien toiveittemme suhteen? In that sense it is a psychological thing what we have to also produce when we think about money. Se on myöskin psykologinen tila, kun ajattelemme rahatilannettamme. And that psychological state within us, is it turned to the service? Is it turned to help the world conditions, to the betterment for humanity? These are the issues and questions that we should question to ourselves. Kun ajattelemme mieltämme, onko se psykologista
tilaamme, niin onko se kääntynyt palvelemiseen, onko se kääntynyt muiden auttamiseen. Se on se, mihinkä meidän tulisi keskittää huomiomme ja kysellä itseltämme. So today when we remember the time of the baptism in fire or with fire or through fire, or the disciples, it is the day of understanding that it is like a cosmic money was given to disciples and they started the earthly career as it was meant. How successful they were, it is a different question, but we just now think about this principle, what it did when the Holy Spirit was descending. Tänä päivänä, kun vietämme helluntaita, me voimme kysellä itseltämme ja katsella tuota tilannetta, milloin oppilaat lähetettiin matkaan maallista henkistä työtä tekemään. Se oli ikään kuin kosminen raha, joka annettiin heille, jotta he pystyvät aloittamaan työn. As we see that we always need money or currency on physical plane if we are planning to start something or we try to manifest something on earth. Me tiedämme, että me tarvitsemme rahaa, jos yritämme manifestoida jotakin maan päällä. It has been always a question, whatever spiritual intention has been coming up. Se on aina kysymys, kun joku henkinen suunnitelma tulee esiin. It is always the question how it can be manifested on physical plane. Aina on kyse siitä, kuinka se voidaan manifestoida fyysiselle tasolle. All our hardships in lives are teaching us how to use actually Holy Spirit. Kaikki meidän vaikeutemme elämässä itse asiassa opettaa meitä, kuinka käyttää Pyhää Henkeä. To that is related to our speech. Tähän liittyy meidän puheemme. So the speech is the continuation of our thinking. Ja puhe on ajatuksen jatke. So we are all to really check how we are using the Holy Spirit, which is related to this pranic inflow from heart of the Son. And even further, but when we think about our states, we can say about the heart of the Son, which then can be molded into all kinds of things, how they are precipitated on earth. Kun ajattelemme rahan kulkua, meidän tulee ajatella omaa itseämme, meidän ajatuksiamme, meidän sanojamme, joka liittyy sitten kuinka pranaa käytetään, kuinka Pyhä Henkeä käytetään, kuinka Pyhä Henki auttaa tässä presitioitumisessa, tuon aurinkotuleen muodostumisessa, manifestoitumisessa fyysiselle tasolle. Today it is very good day in that sense to just go within and think about the abundance in life. Me voimme mietiskellä tänä päivänä elämän runsautta and how it is in us, how it is related to the Dharma. Me voimme pohdiskella, kuinka se on oman elämän suhteen, kuinka se liittyy Dharmaan. And how we can make healthier our way of thinking. Ja kuinka voimme tehdä terveemmäksi meidän ajatteluamme. How it is going to be directed. Forgiving. Forgiving, yes, but also for giving. How do we give to others? And that is big secret. Do we have money? Also, the money now at this present time is one of the means of going through karma. Ja myöskin rahaa liittyy karman maksamiseen tässä ajassa.
because humanity is so focused upon desires and on physical world, what should be gained. Ja myöskin, koska ihmiskunta on niin keskittäytynyt haluihinsa ja kuinka haluja ohjataan tällä fyysisellä tasolla. So maybe we have some thoughts now to ponder on. Ehkä meillä on nyt mielessämme ajatuksia, joita voimme pohdiskella. And we start our meditation work. Ja aloitamme meidän mietiskelytyömme. And we start with this common and already familiar idea, but it is very good always to ponder on this, even though it is very known. Aloitamme tuolla tunnetulla okkultisella tosiasialla, vaikka se olisikin tuttua meille, mutta meidän on hyvä pohdiskella sitä aika ajoin. To those who give shall be given. Ne, jotka antavat, niin heille annetaan. So that they can give again, jotta he voivat jälleen antaa. The second initiation is symbolically called the baptism in Jordan. Toista vihkimystä symbolisesti kuvataan tai sanotaan sanonnalla Jordanin kaste. In Chinese understanding, water is related to money. Ja sitten taas kiinalaisessa ajattelutavassa raha liittyy vesisymboliin. That's why the water should be running, and the running water is the symbolism of giving. Ja sen tähden veden tulisi virrata, koska virtaava vesi on antamisen symboli. So we can have as an image that we should become the aquarium, how the water pitch on the top of the head is overflowing. The waters are overflowing. The abundant life is overflowing. So we have a sacred fountain in the center of the head, in the center of paradise. Meidän pääkeskuksessamme on tuo salainen lähde. Meidän tulee tulla vesimiehiksi, jotta tuo lähde aukeaa, ylitse vuotaa. And that is the whole idea hidden to this fact, to those who give shall be given, because that fountain cannot be closed. Ja tämä, ne jotka antavat, niin heille annetaan, symboloituu tuossa vesimiehen symbolissa lähteessä, jota ei voi sulkea. And now we will answer to the questions that Master DK has been putting forward. Nyt vastaamme kysymyksiin, joita mestari DK on meille asettanut. If money is one of the most important things needed today for spiritual work, what is the factor which is at present deflecting it away from the work of the hierarchy? Jos raha tänä päivänä on yksi tärkeimmistä henkiseen työhön tarvittavista asioista, niin mikä on se tekijä, joka nykyisin kääntää sen pois hierarkian työstä?
What is my personal attitude towards money? Mikä on henkilökohtainen asenteeni rahaan? Do I regard it as a great and possible spiritual asset? Pidänkö sitä suurena ja mahdollisena henkisenä voimavarana? Or do I think of it in material terms? Vai ajattelenko siitä materiaalisin termein? What is my personal responsibility in regard to money, which passes through my hands? Mikä on henkilökohtainen vastuuni koskien rahaa, joka kulkee käsieni kautta? So we can also question, is money which is in our hands, is it ever ours? Me voimme siten kysyä, se raha, joka on käsissämme, onko se koskaan meidän? Am I handling it as a disciple of the masters should handle it? Käsittelenkö sitä, kuten mestareiden oppilaan tulisi sitä käsitellä? And again we can have our mind thinking about the hydra. Voimme mielessämme pohdiskella taas tuota hydraa. The fear. We can in one sense see that the whole hydra is based upon fears. Voimme nähdä, kun katsomme hydraa, että koko hydra perustuu koko ajatukseen peloista. But the fear itself, what is that fear within us when we fear that we don't have enough money? Mikä on se pelko meissä, kun ajattelemme, että meillä ei ole tarpeeksi rahaa? It is some very interesting thing that when you look money is never related to concrete mathematics. Kun ajattelet raha ei koskaan liity konkreettiseen matemaattisuuteen. It is related to the flow of energy. Se aina liittyy energian virtaamiseen. And really the flow, not into the corners where we try to keep the money there in safe place. Raha ei liity nurkkiin, johonka rahaa tulisi laittaa talteen suojattuun paikkaan. The money is related to inflow of energies, pouring, flowing, streaming energies. Raha liittyy virtaaviin, vuodattuviin energioihin. And in that sense it is important always to this psychological aspect of the money or lack of money, how they are related to our fears.
Ja sen tähden tulisi tehdä tuo psykologinen työ omassa itsessä ja rahan kanssa. Mihinkä pelkoihin, mitä pelkoja on olemassa, jotka estävät rahan virtauksen. So what kind of fears we have which is stopping the flow of money. Then let us ponder on the redemption of humanity through the right use of money. Pohdiskelkaamme nyt ihmiskunnan pelastumista rahan oikean käytön välityksellä. Redemption of humanity. Ihmiskunnan pelastumista. There we are immediately with the question, how money is used, for what purpose in humanity. Ja nyt me suoraan näemme tuon kysymyksen, kuinka rahaa käytetään ihmiskunnassa. Mihin tarkoitukseen? So now we start to have the occult methods. Nyt aloitamme tällaisten okkultisten metodien käyttämisen. So let us visualize the money in the world today. Visualisoikaamme maailman rahaa tänä päivänä. We see it as a concretized energy, present time largely used for purely material purposes. Näemme sen konkreettisena energiana, nykyisin käytettynä pelkästään materiaalisiin tarkoituksiin. And for satisfaction ja persoonallisten halujen tyydyttämiseen, or purely personal desires. And also try to have a sense what kind of quality is that energy when the money is concretized energy. Pyri tunnistamaan, minkälainen on laadultaan se energia, kun ajattelemme rahaa konkreettisena energiana. But now look money from different angle. Ja nyt katso rahaa toisesta kulmasta. Visualize money as a great stream of flowing golden substance. Näe nyt rahaa suurena ja soljuvana kultaisen aineen virtana. The pranic golden flow from the sun. Tuo praaninen kultainen virta, joka tulee auringosta. Passing out of the control of the forces of materialism. Nyt siirtyen pois materialismin voimien kontrollista. Into the control of the forces of light. Siirtyen valon voimien hallintaan. And what is the quality of energy of this golden substance? And when you activate in your life this, remember to bless the money that goes through your hands. Ja siksi muista, kun yritämme aktivoida tätä puolta, muista aina siunata rahaa, joka on käsissäsi. And let us now say this invocative prayer, which is very powerful. Nyt sanokaamme yhdessä tämä invokatiivinen rukous. And with the heartfelt desire that it will meet the spiritual demands. Ja tällaisella sydämen asenteella niin, että se täyttäisi henkiset toiveet. We can imagine the sun
shining above the group. Voimme nähdä auringon loistamassa ryhmän yläpuolella. And we say together, sanomme yhdessä. O thou in whom we live and move and have our being. Oi sinä, jossa me elämme ja liikumme ja jossa on olemassaolomme. The power that can make all things new. Voima, joka voi tehdä kaiken uudeksi. Turn to spiritual purposes the money in the world. Käännä maailman rahaa henkisiin tarkoituksiin. Touch the hearts of men everywhere. Kosketa jokaisen ihmisen sydäntä kaikkialla. So that they may give to the work of the hierarchy that which has hitherto been given to material satisfaction, jotta he antaisivat hierarkian työlle sen, mikä tähän asti on annettu materiaaliseen tyydytykseen. The new group of world servers needs money in large quantities. Uusi maailman palvelijoiden ryhmä tarvitsee suuren määrän rahaa. I ask that the needed vast sums may be made available. Pyydän, että tarvittavat suuret määrät voidaan saada käytettäviksi. May this potent energy of thine be in the hands of the forces of light. Olkoon tämä sinun mahtava energiasi valon voimien käsissä. We visualize that the work to be done by those groups which claim your present alliance. So visualize that. Any group which you know is attempting to carry out the hierarchical plan. Visualisoi nyt niiden ryhmien tekemä työ, johon tällä hetkellä osoitat sitoutumistasi. Se voi olla mikä tahansa ryhmä, jonka tiedät pyrkivän edesauttamaan hierarkista suunnitelmaa. Through the creative imagination and by an act of the will, now see untold and unlimited sums of money pouring into the hands of those who seek to do the master's work. Luovaa mielikuvitustasi käyttäen ja tahtosi avulla näe sanoin kuvaamattomien ja rajattomien rahasummien virtaavan niiden käsiin, jotka pyrkivät tekemään mestareiden työtä. And let us now say aloud with conviction and emphasis. Tämän jälkeen lausumme vakaumuksella ja painokkaasti. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name and with faith in the response will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa hänen nimessään pyydetään, ja uskoen vastaukseen se tulee tapahtumaan. And now we ask money for something that you direct your own thought. Ja nyt kutsumme rahaa kohteeseen, johonka itse ohjaat mielesi. And we say, I ask for the needed money for. Pyydän tarvittavaa rahaa. And I can demand it because, ja voin vaatia sitä, koska. From the center, which we call the race of men,
Let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu. And now we have come to the point that those who are using this money meditation in weekly basis, because we are supposed to do this meditation work on Sundays. On Sunday morning is the best time by DK. Ne, jotka seuraavat tätä rahaa mietiskelyä viikoittaisesti, kuten mestari DK on pyytänyt aina sunnuntai-aamuisin. Now we have come to the point that we are giving to Christ our offerings. Nyt annamme Kristukselle meidän lahjoituksemme. We can visualize how we have gathered together at the feet of the avatar of love. Visualisoi nyt, kuinka olemme kokoontuneet yhteen rakkauden avataran jalkojen juureen. And we are preparing to give him what we have saved from the last week. Valmistaudumme nyt antamaan hänelle, mitä säästimme edelliseltä viikolta. So let us say together, sanokaamme siis yhdessä, we have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And in your living imagination, offer now for him for your offerings. Lahjoita nyt hänelle elävässä mielikuvassasi säästämäsi rahaa edelliseltä viikolta. And now we also take into our consideration our own responsibility to the plan. Ja nyt myöskin mietiskelemme omaa vastuutamme suunnitelmasta. Plan your weekly financial cooperation with the hierarchy. Suunnittele nyt viikoittainen rahallinen yhteistoimintasi hierarkian kanssa. Be practical and realistic and know that if you do not give, you may not ask. Ole käytännöllinen ja realistinen ja tiedä, että jos et anna, et voi myöskään pyytää. For you have no right to evoke that which you do not share. Sillä ei ole oikeutta kutsua sellaista, mitä ei jaa eteenpäin. And we will contemplate upon a few minutes in silence. Ja pohdiskelemme nyt tulevaa viikkoa
muutaman minuutin ajan hiljaisuudessa. Let us now attempt to feel true love sweeping through us. Pyrkikäämme nyt tuntemaan todellisen rakkauden pyyhkivän lävitsemme. Having the fixed intention to express this love to all we contact, niin että lujalla päätöksellämme pyrimme ilmaisemaan tämän rakkauden jokaiselle kohtaamallamme. It is the great, attractive and selfless agent in world affairs. Sillä se on suuri, puolensa vetävä ja pyyteetön tekijä maailman tapahtumissa. And we can reflect about this mystery which is related to love. Voimme pohdiskella mysteeriä, joka liittyy rakkauteen. And why the Master is talking about love in this money meditation. Ja miksi mestari puhuu rakkaudesta tässä rahamietiskellyssä.
And for this end we can have one thought about again the inflow or pouring, overflowing water pits on the top of our heads. It is in Aquarius we have hair, Aquarian hair, which is like electric hair going all directions, and Samson had the long hair where his power was somehow stored. Voimme ajatella tähän loppuun eräänlaista symboliikkaa. Vesimiehen tukasta puhutaan, että se on sellainen sähköinen ja sohottaa vähän joka suuntaan. Ja Simpsonilla oli tuo tukka, johonka sitoutui voima. So the growing hair is one of the symbolism of the overflowing water fountain on the top of our heads. Jotenka hiukset ovat ikään kuin tällainen symboli tälle ylitsevuotavalle lähteelle, joka on meidän pääkeskuksessamme. But if we don't have hair growing, we can always think that our hair is growing on etheric levels. It is just not seen on physical plane. Mutta jos meidän hiuksemme eivät kasva, me voimme aina ajatella, että ne kasvavat eteerisellä tasolla, että ne ei vain nyt näy täällä fyysisellä tasolla. But we can think about these symbolism in that sense of thinking money in different way as we have used to think. Voimme ajatella näitä vähän huumorillakin ja sitten mietiskellä todellakin rahaa toisella tavalla kuin yleensä ajatellaan. So now we are closing our work. Ja nyt lopetamme tämän mietiskelyn. We have today the Pentecost broadcast, which is at 7 p.m. GMT. Me aloitamme tuon Pyhän Hengen lähetyksen kello 10 Suomen aikaa illalla 22. So we warmly welcome all of you to come along with us again and then contemplate upon the work of disciples. Ja pohdiskelemme sitten oppilaiden työtä. And again, because this is the day, so we could use it for contemplation as the disciples are now contemplating in the upper room where then Holy Spirit comes. Ja ajattelemme, jos mahdollista, kaikkia pyhiä kirjoituksia, koska nyt oppilaat valmistautuvat niin sanotussa ylähuoneessa tuohon Pyhän Hengen laskeutumiseen. So tonight at 7 p.m. GMT, tänä iltana siis kello 22. And let us sound now Om 3 times for the end. Lausukaamme nyt Om 3 tähän loppuun. And precipitating the love into worlds of the threefold personality. Ja samalla jouduttaen rakkauden ilmaantumista kolminaisen persoonallisuuden maailmoissa. Dearest friends, thank you for your participation and for your presence, lots of love on Sunday day.
Paljon rakkautta teille kaikille. Kiitämme jälleen osallistumisestanne, läsnäolostanne ja tätä ihanaa sunnuntaipäivän rauhaa. Happy Pentecost. Onnellista helluntaipäivää kaikille. Namaste from Finland and namaste täältä etelästä. True.